koiravaimennus pois. Terve! Katsotaanpa sitten taas, mitä tällä kertaa tapahtui kulissien takana, kun tässä fanin kanssa tehtiin suolaisia muffinsseja. Että tehdäänpä sitten vähän erilainen, niin siellä se punainen pilkku. Joo, terve. Tuliko sinne mausteita muuten enää? Varmaan pippuria. Mitä? Mun mielestä oli pippuria. Nyt on aina. Joo, ei vaikkei käyttäisikö. Terve. Terve. Tehdäänpäs tällä kertaa sitten pikkasen erilaisempia muffinsseja. Mä vuoraan nää reijät Amerikan pekonilla. No sitten sä vuoraat ne reijät Amerikan pekonilla. No, otetaanko niin, että tosta kun sä leikkaat sitä, niin se näkyy ja mä voin vuorata näitä tässä. Joo. Oliko niistä se muovi? Ei kun niissä ei ollut muovi. Ei näissä. Mitäs täällä siitä tuli tämän juuston päällä? Se kinkku. Mm. Tuliko siihen sitä pippuria vai tässä välissä? Kinkku varmaan. Mä nopeutan näitä sitten sillä, että mä... Joo. Hyvät nämä muffinsivuet, mutta kyllä tämä nyt jotenkin tästä onnistuu. No, mä kaikista tätä. Siihen sitten vaan muna vai? Joo. Ja juustoa päälle. Ei tule mitään juustoja. Ai ihan pelkkä muna. Joo. No, puhutaan. Nyt menee ihan säätämiseksi. No, laita rauhassa vaan. Joo. Kun ei tää tuu niinku nauhalla. Mm. Tai tulee, mut ei tuu julkaisuun. Mulla on semmoinen kans muuta, kun mä jännitän, niin pikkasen kädet tärisee. Se on varmaan varmuutta. Ei tää nyt onnistu ollenkaan. Mun täytyy ottaa tää kyllä näin päin. No, otan niin päin. Meinaa niinku karata koko ajan nää pekonit. Katos, kun nää pitäis pysyä niinku semmosina... tämmösinä. Mä pistän, nää on aika ohkaiset, mä pistän nää nyt kaksi kertaa. Että ne pysyis tässä. Noin, nythän se pysyy. Pantiinko siihen kinkkuun sitten muna ja sitten vasta juusto? Joo. Se menee nyt tuolla. Menee. Mä pistän tonne vielä yhden, kun se on noin avon aina. Ai pistän nyt kaikki. Joo. Kaikki. Eikä. Täältä se Kotona kun teen, niin tää sujuu aina tosi hyvin. Toi on ihan hyvä, mutta pas nyt tohon sitten. En mä siihen, kun siinä on niin paljon jo. Pistetään tänne. Mitä enemmän tätä pekonia on, niin sitä parempaahan tää on. Mä heitän noin roskat. Joo. Ja mä putsaan kädet. No,
on ollut siinä, niin voi niin, pitää. Mutta käännetään se näin päin. Ei, kun mä näen tän. Ajaa. Voi että, kun on kuuma. Niin, sä teet sitten niin kuin yksinkertaisemman version. Sitten mä laitan tähän kinkkua vielä. Mä en tiedä tota, minkä kokoisia tuohon olisi. Mä en arvannut niitä pikkasia semmosia olisi. Aa, ne olisi varmaan kyllä käynyt. No olis kai, mutta tää ei nyt video. Eikö? Ei lähtenyt. No nyt lähti. Mä aukasin sinne sillä laivalla, niin aloitan siitä, että... No, mä laitan sitten kinkkua tähän vielä. Mä olisin ostanut sitä ihan normaalia kinkkua. No, odotas, mä pyykin sinne. Tää ei ole oikein hyvää kinkkua tähän, tää extra. Tää ei ole kyllä oikein. Koina vaivas pois. Nyt saa henki. Sillä lailla, että sitä nyt pikkasen ottaa eteenpäin. Mitä paikka? Tässä on kunnostunut. Kato, tuossa on jotain. On äkkiä paperi. Niin, ikäni syönyt. Mitä joku sanoi joskus 70-luvulla, että suola on köyhä, kosken korva tai jotain. Ai joo, tämmöistä en ole kuullutkaan. Jotenkin näin se meni, mutta teillä on merkitys, että mä leikkaan pois. Joo. Pistä sä nyt itsellesi. Mä laitan. Joo, nyt 8 minuuttia ja sitten vähän juustoraastetta ja sitten vielä 5 minuuttia. Joo, noin munat. Kun siinä oli tuossa ohjeessa, missä oli tuo jauhelija, siinä oli 40 minuuttia. Mä ajattelin, että lihahan palaa ja tota... Niin... Niin kamanta oli 8 minuuttia. Joo, paljon se kello on? Se on sitten tota... Mun on edellä, joka mun on niinku varttiin yli, niin pikkasta vaille, viittä vaille puoli. Mä en tiedä, pikkasta vaille, viittä vaille puoli. Niin. Niin. Se ehtii varmaan jo kylläkin käydä. No ehtii. Kato nyt, nyt tää teippi taas jo petti. Se ei kestä kyllä lämpöä yhtään. Varmaan kai just se teippi. Ai joo. Tai vois se vähän paremmin kestä, mutta toi on jotain sähköteippiä. Oho. Eikä silti kestänyt lämpöä. Hei, mitä koina valmis pois. Kerrankin kävi tuuria teille tätä autoja. Ei nää vielä ole kypsiä. Ei olekaan, eikä niitä tarvitkaan vielä. No, ei noin vielä kauheasti ole noin kananmunat hyytynyt. Mulla on aina se turpovaihe päällä, kato, että... Mulla on aina se turpapaine. Mauhuaks se varmaan se... Älä puhu mitään.
Mulla on aina se turpavaihde päällä, kato, että kaikkea pitää olla mahdollisimman paljon. Koiravaihde pois. Hyvä. Värksä sinne päin. Ihana. En pääse. Kato, nyt rupeaa tulemaan näitä. Mm. Auttaako se, jos pistää tuolta? Ei se auta mitään. Ei, kun se tulee noista raoista. Mm. Tämmöistä sitten herkkumuupinssiä tuli. Itse tykkään, tiedätkö, siitä, että olisi niinku vähän kullanruskeampi juustokuorutus. Joo. Olisi ihan liikkumatta, niin mä käyn. Ei, mutta sillä kun sulla oli se asento. Mm-hmm. Mä pistän ton perhoon, jos toi auttais toi. Tässä on nyt perho, hyvät, mutta ne liksut maksaa hunajaa. Mm-hmm. Häipäkö? Ei. Entäs toi toinen? Voitaa olla kohden. Ei se siinä niin paljon kuin naamalla vielä. Kuvataan tää nyt sitten, kun pelkäksi syömiseksi tää loppuiksi niin, että joo, mutta jatketaan tässä. Mitä me jäätiin? Niin kullanruskeeta juustoa. Niin, mä tykkäisin enemmän, että tää olisi tää juusto semmoista kullanruskeeta. Koina varmaan pois päältä. Ne oli sitten kai tämmöisiä terveellisiä muffinsseja. Just niin. Kiitos kun katselitte ja palataan taas seuraavien videoiden parissa ja ei muuta kuin morjens. Morjens. Tehdään lisää vielä. Toi oli se loppu, tiiäksään semmonen, kun mä oon nykyään laittanut videon lopun, että syömään oli kaikki, kun ensin terve ja sitten kaksi sekuntia paikalla ja syömään oli kaikki. Joo. Se oli sit semmonen juttu, karkkia vai sit sua yllytä? Ei karkkia, mutta voisin kyllä jotain juoda, vaikka vissyä tai jotain. Joo, siellä on. Ei se aina helppoa se videoteko, tossakin meni 2,5 tuntia ainakin. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja palataan taas sitten seuraavien videoiden parissa. Ei tässä muuta kuin morjens.